joitakin viikkoja sitten myysi todistamaan. Ja mä ensimmäinen ajatus on tietysti se, että aina, että onhan nyt paljon parempia uskovaisia. Näin, mutta sitten mä ajattelin heti sen saman tien, että mä oon luvannut Jumalalle, että jos mä pyydetään todistamaan, niin mä en kieltäydy. Että mä haluan kuitenkin kertoa siitä, että mä heti vapaudun siitä, että eihän mun tarvitse todellakaan kertoa mitään itsestäni, koska siitä ei ole mitään ainakaan hyvää kerrottavaa. Vaan mä saan kertoa Jeesuksesta, että minkä mä oon löytänyt nuorena jo omaa elämääni. Ja ne asia, mikä mulla on ollut niin kuin mielessä tässä jo ennen niinkin, kun arjessa myöskin todistamaan, niin oli toi estikkoaika, kun mä oon mielessäni monta kertaa elänyt sitä aikaa, kun mua Jumala kutsuu. Se oli jotenkin niin erikoista aikaa, sillä lailla, että Jumala oli niin lähellä, mutta silti mä en tuntenut sitä, ja Jumala veti puoleensa monella eri lailla. Ja se, että kuinka se estikkoaika tuli mun elämään, koska se ei tullut mitenkään niin kuin... Mä oon tosiaan ihan sellaisesta perheestä, missä ei uskon asioista puhuttu. Pyhäkoulua mä kävin, sellainen Saarna ja Kuosmo Haavisto asui meidän naapurissa, se piti pyhäkoulua. Siitä mulla on vähän ristiriitaiset ajatukset jäänyt. Mä jotenkin pelkäsin mennä sinne, mutta kuitenkin mä halusin mennä sinne. Siellä ehkä vähän kysyttiin läksyjä ja mä en ole koskaan ollut niitä läksyjen lukija. Niin mutta siellä peti kuitenkin ja siellä oli ihan kiva olla. Ja ne asiat sieltä jäi, monta kertaa nousi pintaan, mitä siellä oli opetettu siellä pyhäkoulussa. Niin. Mä oon tosin nuorena ruvennut seurustelemaan tämän nykyisen mieheni kanssa ja tuon uskovaisesta korista. Ja jotakin asioita mulle joskus puhukin siinä, kun seurusteltiin alkuaikoina joskus tuumassa, että arvaa mitä tein eilen illalla. Ja mä ajattelin, no mitä, niin se kertaa kuin Raamattua. No mun reaktio oli siihen, että voi hyvä Jumala, älä anna tulla uskoon, että tämä loppuu kyllä tähän, jos siitä nyt uskovainen tulolla, että ei, en missään tapauksessa tässä vaiheessa. Halua. Ja joskus sitä ajeltiin siellä alhurella autolla ja Veikon isä eli silloin ja se oli telttakokouksessa tällaisessa, niin Veikko ajoi siinä pihaan ja aukasi ikkuna. Ja en mä yhtään muista mitä se on, mä olin ehkä pienessä paniikissa, että apua, että jos se tuommoiseen lähtee mukaan, että mä en todellakaan halua ja se ei mua siinä vaiheessa yhtään niin kuin, tämä asia koskettanut. Sitten mä kävin rippikoulun siinä ja ne asiat ei silloinkaan kyllä yhtään niin kuin kolastanut, mä en muista rippikoulusta yhtään mitään. Mutta rippikoulun jälkeen me muutettiin sitten Ruotsiin. Veikko lähti työn perässä ja mä lähdin mukaan vuodeksi vaan sinne ja se vähän venähti sen vuosi. Ja siellä sitten heti sen syksyn aikana Veikon sisko oli uskovainen ja ei se koskaan mistä asiasta sillä ei puhunut, mutta silti nämä asiat on tässä hirveästi mua kiinnostamaan uskonnoisia. Käytiin joitakin kertoja niiden kanssa kokouksessa ja mä mietin niitä asioita ja Jumala veti kovasti puoleensa ja mä mietin niitä asioita ja sitten kun se etsikkoaika on sellaista, että meidän sielusta käydään niin kuin kamppailua siinä, että Jumala veti puoleensa, mutta sieluvihollinen koko ajan vieressä, että no et sä nyt oot noin nuori ja sä tilaat elämässä, jos sä tuohon lähdet. Ja mä yritin tehdä sellaista, vähän nyt sivistää itseä, niin mä lopetettiin tupakan polttoa ja alkoholin käyttö, mitä vähän otin siinä käytettynä. Ja mä ajattelin, että no eikö tämä Jumala nyt tämä riitä sulle, että näin mentäisi. Että sitten vähän vanhempana vakavammin. Mutta mä en saanut rauhaa sydämeen ja mä niitä asioiden kanssa joskus mä olin yksinkin kotona, kun Veikko oli töissä, mä siinä mietin sitten niitä asioita ja mä muistan, että polvistun kerran sängyn viereen, että Jumala, mä haluan niin kuin lähteä sua seuraamaan, mutta vaikka vuoren päässä, vaikka näin, että mä se yhden kerran sanoin vaihtokauppaa, että kun sieluvihollinen sanoi, että no sä oot aholiitos, että voi nyt tulla vielä uskoa ja näitä kaikkia esteitä nosti siihen eteen ja että nämä kaikki jutut pitäisi niin kuin etänä panna järjestykseen, kun sä voit tulla. Mutta sitten mä kuitenkin tajusin sen, että kun mä nyt asioiden kanssa kipuulin, ja se oli se jouluaikoilta, kun me oltiin ostettu yksi ainut hengellinen kasetti, ja me soitettiin sitä niin kuin koko ajan pyörillä, Lasse Heimosen levy, ja vieläkin on meidän joululaulu, ja tulee siitä mieleen. Joulu oli muuten ihan ankeen, että kahdesta oltiin pienessä huoneessa, ja meillä ei ollut mitään sen kummempaa siellä ruotsissa joulua. Mutta se, että se on kuitenkin niin kuin ehkä mun tärkein joulu. Aika pian sitten sen vuoden vaihteen jälkeen me sitten yhdessä kokouksessa mentiin esille. Ja mä sanoin Jumalalle, että no mä en voi mitään muuta, mutta mä annan tämän elämäni nyt tämmöisenä kuin se on sulle. Ja
sellainen sillä lailla itse tehdä mitään, vaan että se, että mä sain sellaisen sisäisen rauhan, sellaisen, mä tiesin, että nyt mä oon tehnyt sen, mitä Jumala muuta vaatii. Ja loppuun Jumalan käy, sitten niin kuin on mennyt eteenpäin siitä, sitten kompuroreja, mutta Jumala on pitänyt huolta, ei se ole hyljännyt. Ja mä oon saanut sitten seurata Jeesusta ja muistan, että Veikkokin se jossakin vaiheessa sanoi, että hän rukoili Jumalalta, vaikka ei ollut itsekään uskossa, että antaa tyttöystävän, kenen kanssa voisi tulla sitten uskoon. Mutta sitten sit oli kyllä siinä se, että mutta ei alapukelaasta. Jumala kyllä antoi alapukelaasta. Ei jotakin sitten. Jumalakin on saanut päästä. Näin. Tällaista. Ja tosin sitten, kun tätä nyt on kuitenkin siinä aikaa, kun on uskoon tullut ja monella teistä on ollut ja Jumala on ollut uskollinen. Itse on ränkinyt ehkä aina vähän sivuha teille ja tällä lailla, mutta Jumala on ollut uskollinen. Ja sitten mä oon miettinyt sitä, että uskovaisten kannalta sitä tätä maailman aikaa, että me aina helposti laitetaan miettimään, että mistä tämä maailma näyttää. Ja meidän katseli helposti kiintyy siihen kanssamatkaan ajan tai sen tekemisiin tai tekemättä jättämisiin ja sitten siihen kaikkeen niin kuin maailmaan tämä meidän ympärillä, että minkälaista tämä on ja vaikeuksia on monen näköisiä ja varmaan lähellekin meitä kaikkia tuloa tällaiset tietynlaiset ongelmat perheissä näin, niin minusta kuitenkin yrittänyt aina itselleni muistuttaa, mitä minä haluan teille muillekin uskoville sanoa, että pidettäisiin kirkkaana se päämäärä, mihinkä me ollaan menossa. Tämä on kuitenkin ajallista, mitä me täällä ollaan. Pidettäisiin kirkkaana se, että me ollaan menossa taivaan kotiin. Parempaa on edessä päin, että ei jää tässä matkalle. Ja olen joskus kertonut ajat sitten jo sellaisen tapahtua, mitä tapahtui. Minä olin meidän nuorimman tytön kanssa, niin tässä oli sellainen 3-4-vuotias ehkä, sillä oli pieni pyörä ja se oli oppinut sillä ajamaan ja lähdettiin lenkille ja mä kävelin ja se meni pyörällä. Ja menomatka meni ihan hyvin, mutta se käännyt ja lähtin takaisinpäin ja täällä metsätiellä mentiin ja sitten matka oli tosi sellainen sitten, että se rupesi sanomaan, että mä en jaksa ja tää pyörä on kankia ja kivet on tällainen ja miksi tää tie on tällainen ja se kaikella lailla siinä, että mä yritin välissä viedä sitä pyörää ja se käveli ja taas yritti sillä ajaa ja että eihän jaksa. Ja no sitten päästiin semmoisen metsän aukialle, siitä näkyy sitten meille. Siitä on vielä sellainen 400 metriä ehkä kun ja 500 meille kotia, kun yhtäkkiä kirjaa, että äiti, meidän koti on näkynyt. Ja niin se lähti menemään sillä pyörällä. Sillä lailla ei se enää seurannut, katsonut sitä, että tämä tie on kukkuraanen ja tässä on kiviä ja tämä pyörä on kankia ja mua janottaa ja mua väsyttää. Vaan se, että kun se näki niin sen päämäärän, että tuo koti on jo tossa. Vaikka siinä oli edelleen sitä matkaa, mutta se oli metsän peitos, niin se matka oli jotenkin niin raskas. Tämä on puhunut mulle, että niin kuin uskovienkin matka ja meidän kaikkien matka, niin se on hirasta, jos me katsellaan muualle kuin siihen päämäärään ja Jeesuksen. Pidetään mielessä kirkkaana se, että koska mä vielä voin lukea tämän lopuksi tämän Paavalin kirja Filippiläisille 3:13-14. Neljättä, niin se ei sisarekin. Minä en vielä katso sitä voittaneeni, mutta yhden minä teen unhoittaa sen, mitä on takana ja kurottautua sitä kohti, mikä on edessä päin. Minä riennän kohti päämäärää, voittopalkintoa, johon Jumala on minut taivaallisella kutsumisella kutsunut Kristuksessa Jeesuksessa. Eli sekään ei auttanut mitään, että mä olen joskus tullut uskoon, jos mä en haluaisi kuitenkin vaeltaa ihan loppuun asti. Meidän kaikkien pitää vaistella loppuun asti ja Jumala on kuitenkin luvannut olla uskollinen ja pitää kiinni, jos me ei itse tästä irroteta Jeesuksen kädestä.